Jaa. Terve taas teille kaikille tätä katsoville. Joo, mulla tulee tuntematon tauko näihin videoihin ja Facebookiin, sillä lähden maanantaina vapunviettoon synnynkaupunkini Hämeenlinnaan, joka on Suomen spirituaalinen keskus. Perustinhan minä sinne Hämeenlinnan parapsykologisen seurankin yli 30 vuotta sitten. Niin. Mutta Hämeenlinnassa on myös Ahvenistolla mielisairaala, jossa olen käynyt 3 tai 4 kertaa hirveässä maniassa. Ensimmäisellä hoitokerralla olin siellä vapaaehtoisena 2 kuukautta. Mutta tein epävirallisen ennätyksen varmaan siellä, että vasta kun oli 50 päivää kulunut, niin mä sain oma hoitajan, koska kukaan ei halunnut tätä epäkiitollista vakanssia itselleen. Minä olin heti vaativassa paikalle sosiaalitanttaa ja pappaa ja vaadin itselleni fysioterapiaa, että mä en lähde tätä pois ennen kuin mä saan fysioterapiaa. Kesti yli 1 kuukauden ennen kuin pääsin sitten hoidattamaan olkapäätäni ja sain hyviä jumppaohjeita ja kuminauhan, jota voisi käyttää venyttelyyn. Mutta kortisonipiikki auttoi sitten tuohon heittokäden olkapäähän. Siinä olisi pitkään vaivannut tulehdus, joka laukaisi tietysti minussa tämän hulluuden. Vaikka se on niin jo pienestä pitäen ollut minulla mukana vahvasti tämä aspekti. Joo, se miesten suljettu osasto siellä, oliko se nyt B3A, niin siellä on erittäin pätevä ja ihana henkilökunta, ja muistan sieltä varsinkin sen yhden naishoitajan, sen Inka-nimisen, jonka silmiin rakastuin, eli ovat kuin kaksi vuoristojärveä jossain Himalajalla. Joo. Niin, mä olin varmaan rasittava potilas, kun joka päivä oli niin paljon kirjattavaa siitä, mitä mä olin siellä touhunnut. Mutta mulla on kopiot näistä kaikista hoitojaksoista, sekä hoitajien seurannat että lääkäreiden seurannat. Minusta ne on aika hauskaa luettavaa ja minä tulen jossain vaiheessa ottamaan ne esille ja esittelen teille kaikille, kuinka hullu mies voi tosiaan olla. Mutta siellä on monta virheellistä merkintää, mikä minua sillä lailla harmittaa, että esimerkiksi sillä jollakin hoitokerralla mulla oli silmälasit hukassa, mulla oli vain omilla vahvuuksilla aurinkolasit ja mä käytin niitä siellä. Mutta ne tietysti tulkitsi perkele sen sillä, että kulkee aurinkolasit päässään, epäadekvaatisti pukeutunut. Joo, niin. Ja se viimeisin hoitokerta niin taisi olla sillä tavalla, että kun mä sinne menin, niin hoitajat heroivat hiuksiaan, että oi, taas se tulee tänne. Mä viihdyin siellä ensimmäisellä hoitokerralla siellä niin pirun pitkään, kun siellä oli yksi semmoinen mun, sitä voisi sanoa, niin kuin valtava sielullinen yhteys, että me pidettiin siellä hauskaa, sekin oli vähän maniassa. Se oli semmoinen, mä hänen nimensä nyt tahdon sanoa, mutta se oli Hanoi Rocksillakin roudarina. Oikein mukava tyyppi. No, ne on meidän keskinäisiä, mitä siellä touhuttiin. Ja mä en muista millä hoitokerralla siitä tuli savuton sairaala, niin siellä oli niitä muutamia vittumaisia hoitajia siinä tilanteessa, kun hoitajat ei saanut enää tulla tupakille sinne tupakkahuoneeseen. Eivätkä saaneet, siitä tuli savuton sairaala, niin kuin meistä aikanaan tuli tuolla myös Pitkäniemessä, että me
hoitajat mukaan ei päässyt tupakille, mutta mehän nyt poltettiin ulkona siitä huolimatta. Niin. Sitten joku toi sinne hassista ja piippu kiersi siellä tupakkahuoneessa ja seinälle joku oli laittanut Juisen kuvan, kun se oli siirtynyt tuonne taivalliseen orkesteriin. Joo. Ei se häpeä olla hoidossa. Häpeä on se sitten, että jos... Niin, no en mä tiedä, onko se nyt mitään hävettävää. Minä en häpeä kuitenkaan. Nyt tunnen oloni terveeksi ja... Enhän mä nyt millään sinne osastolle enää pääse, ei sinne vapaaehtoiseksi pääse. Sehän se ongelma noissa mielisairaaloissa on pitkä nimessäkin, että ei sinne pääse oikein vapaaehtoisena, että täytyy olla synkkiä itsemurha-ajatuksia edes. Tulijoita olisi paljon ja niitä on vielä enemmän, jotka tarvitsisi hoitoa, mutta eivät saa. Mielenterveyskeskuksessa asioiminen, niin mä en tietysti osaa sanoa, mutta kuin omalta osaltani, mutta mulle on tehnyt hyvää, että Kari Löf on minun ikäiseni mies täällä Nokian mielenterveyskeskuksessa, ylilääkäri. Mä pyysin häneltäkin sitten seurannat, että mitä hän on kirjannut ylös, kun mä olen puhunut siellä tämmöisiä asioita, kun tässä nyt on muutama video tullut, kun mä tulin ulos kaapista. Et alkuhan nuo videot oli semmoisia asiallisia ja osa niistä täytyisi poistaa, kun olen puhunut jotain negatiivisia juttuja, mutta antaa niitä olla siellä. Mä en tiedä sitten, että nyt aika voisi olla semmoinen, että voisi aktiivisemmin ruveta hommaamaan tänne katselijoita. Se käy kyllä Facebookin kautta. Mulla on siellä siis niitä kavereita aika paljon. Ja se on ihana yhteisö. Siellä vaikka mulla on 2300 tai kuinka monta niitä, niin ei ole yhtään häirikköä. Eikä noita tökkäyksiäkään ole tullut kuin kaksi. Toinen Kari Kerolta mielisairaanhoitaja koulutuksessa tutustuttiin ja meillä oli hänen kanssaan hieno meno. Juisen vaimokin oli siinä mukana kuvioissa. Joo, niin, mutta nyt tuli tänään sitten tökkäys, että joku englanniksi joku nainen lähestyi minua, että isä on kuollut ja hän asuu äitin kanssa ja nyt hän haluaisi miehen itselleen, jonka kanssa voisi elää lopun elämäänsä. Ja että hän on seksikäs ja kuvia tulee kohta. Jumalauta, kun nuo naiset ei jätä mua rauhaa, nyt ei sovi ollenkaan tämmöinen femiiniprinsiippi tähän sotkemaan mun sielukasta olotilaani. Minä menen siis Hämeenlinnaan ja siskoni kanssa siellä. Mennään ensin verkatehtaalle ja kai ja sitten parit tuopit ja jos kohtalo tuo vastaan ystäviä tai tulee uusia. Kyllähän mulla siellä Hämeenlinnassa oli aikoinaan suuri verkosto. Mutta kun siitä on aikaa jo, siis 86 tulin Tampereelle opiskelemaan mielisairaanhoitajaksi ja viehätyin Tampereeseen, kun Hämeenlinnassa ei ollut semmoisia ihmisiä tarjolla kuin jossakin Tillikassa esimerkiksi, niin maalaispoika pääsi avaraan maailmaan ja sitten musta tuli nokialainen.
Täällä Nokialla ei, tää on kyllä, mä nyt pitiltä haukkua, mutta tää Sarpatti on luonnonkauniilla paikalla. Tossa on toi Sarpatin harju. Ja jääkauden jälkiä on täällä paljon näkyvissä. Tossa on Vihnusjärvi vieressä ja Kennonnokan kesäteatteri. Hyvä purratakin on tuolla, jota mä ajattelin ruveta joskus kävelemään. Kunhan mä nyt aloitan tämän liikunnan, sillä en ole tänä vuonna vielä käynyt ulkona. Muuta kuin näillä kaupareissulla, silloinkin vaimon kyydillä, ettei tarvi kävellä. Joo, taino liikunta on ollut kerran viikossa kohota tänne kolmanteen kerrokseen painavat ostoskassit mukanaan, mutta nyt jatkossa ostoskassit, niin kuin tänäänkin, niin oli köykäisempi, kun minä olen vähentänyt syömistä ja niin no, mähän menen Hämeenlinnaan, sen takia menen tostin sen verran vähemmän. Atkins-dietillä tässä mennään, paino ei tuppaa oikein millään putoon, että kai, mut on tarkoitettu raskaaseen sarjaan, mutta ensimmäinen 12 mennessä kyllä meinaa 20 kiloa pudottaa, kun täytän 60, niin kyllähän miehen täytyy silloin olla kunnossa. 50-vuotiaana moni skarppaa, joka on tänne keski-iän aikana lässähtänyt, niin miehellä tulee sellainen tunne, että täytyy 50 olla kunnossa ja ruvetaan ehkä käymään salilla, jossa ei ole koskaan aikaisemmin käynytkään. Niin, mutta mulla on nyt tämmöinen 60 villitys. Mä katsoisin, että elämä alkaa jo silloin siinä vaiheessa, kun siittiö tunkeutuu munasoluun. Ja siksi mä en näitä abortteja ehkäisykeinona haluaisi tapahtuvan. Näin juuri YouTubessa erittäin hyvän videon, jossa animaatiota siinä taisi suurin osa olla, mutta siinä tapahtui alkuun tämä hedelmöitys ja sitten näytettiin sitä sikiöä. Kyllä se oli ihan aitoa kuvaa, miten sillä siellä silmät, se räpytteli silmiä ja oli living being. Joo, siksi kun ex-vaimo oli raskaana 3 kertaa, niin minä, tai no ei siitä nyt sen enempää, mutta kyllä se siellä nauttii ja oppii tuntemaan muutakin kuin äitin noitarummun sydämenlyönnit, joka oli rumpali varmaan ymmärtää tämän asian, että mistä kaikki alkoi. Niin, suuta kuivaa siihen malliin, että on aika lopettaa. Mun piti tänään lopettaa tupakan poltto, mutta perkele, mä mikään Jeesus ole vielä. Niin jotain mussakin nyt on sitten vialla, että mä poltan. Kun mä olin tommonen daydreaming tossa syötyä, niin vähän broileria, niin näin itseni kesämökillä, jolloin mä ajattelin vaan mun jälkeen, no mennä, niin on hyvää säätä luvassa. Tai ainakin tilauksessa. Niin, mun täytyy mennä sinne, että pääskyset huomaavat tulla tekemään taas pesän sinne kurkihirren päälle. Ja kuikka ystäväni, joutsenet ja lokit ottavat minut riemumielin vastaan. Mä olen nyt tullut synnin tuntoon, kun siellä yhden kyykäärmeen tapoin, kun se oli siellä mökki tai siinä ihan pihapiirissä. En jatkossa kyllä tapaa edes niitä hiiriä, jotka perkele, vai mitä niitä pieniä päästäisiä, mikä tunkeutuu
ikkunan karmeen läpi talvella sinne mökkiin sisälle, lasivillan läpi. Niin mä en vihastunut ja ostin rotaloukkuja ja ne oli kaikki aina täynnä, kun aamulla kävin korjaamaan. Mutta nyt saavat rauhassa elää. Ja mä sitten en tiedä nyt, että sieltä ei enää puita kaadeta yhtään. Mulla on siellä vallitsevana miljöönä pyhät katajat ja pihlajat. Niitä mä varjelen. Siinä oli jätti pihlaja siinä aikoinaan siinä mökin paikalla. Ja siitä johtuen siellä pihlajan taimia tulee nyttenkin vielä tuottomasti. Ja sinne mahtuisi kävelemään, jos antaisi sitten kaikkien kasvaa. Tai ehkä siinä voisi tulla luonnonvalinta, että kaikki ei kasvaisi. Mutta tämä ei kyllä perkele kerta kaikkiaan onnistu samaan aikaan polttaa ja puhua. Näin se aivo kiikkuu tässä. Siellä on isoisän keinutuoli mökillä odottamassa, mutta kun yksi painava Jehovan todistaja meni siihen istumaan, niin se perkele se toinen hajos vähän, ei ole kerinyt korjaamaan. Joo. Tämmöistä mä siellä psykiatrilla Kari Löffille juttelin alkuun aina tunnin verran. Hän ei puhunut juuri mitään, mutta mulla oli tärkeää puhua, kun mulla ei ollut muita ihmiskontakteja kuin psykiatri, niin sai saatana sitten palkkansa edestä kuunnella. Mutta hyvät lääkkeet se on mulle määrännyt ja nyt ne on sitten vasta mennyt kohdalleen. Usean vuoden hapuilun jälkeen. Mä pyrin täysin lääkkeettömään olotilaan. Nytkin lääkitys on jo minimissä. Masennuslääkettä lääkkeen aloitin sertraliiniä tässä joku viikko sitten. Mä sen putelin taidan tyhjäksi nauttia ja jätän sen sitten pois, kun mä en kerrankin ole masentunut, mutta se tuntuu aivoni kaipaavan sitä kemiaa kuitenkin vielä ja sit mulla on yksi tabletti, jota aion nyt kuitenkin käyttää vielä, eli toi, no perkele, mitäs sä nyt muistaa? Siis olantsapiinia, niin se, jos, kun mä pelkään kuitenkin, että mopo karkaa käsistä. En mä oikeesti halua enää sinne suljetulle osastolle. Saamari, yhden kerran mut vietiin sinne ihan suotta, kun mä olin nauttinut liikaa annoksia amanita muskariaa ja tuli semmoisia kauheita kramppeja kehoon, kun mä menin tuonne pihalle, että siis että mä en pysynyt pystyssä ja ambulanssimiehet meinasivat, että mä oon aggressiivinen, kun mä heitä sillä lailla tuupin, mutta ne oli semmoisia koko kehon tämmöisiä. Mulla oli valtavat lihasvoimat ja sitten kun ne tällä ei nytkähteli, niin ne äijät rupes pelkäämään. Ja sittenhän se meni sillä lailla, että perkele, mut vietiin käsiraudassa ja sitten oli vielä nippuside tuolla jaloissa, että olin vattallani koko matkan ja ei auttanut vaikka kuinka ruinasin, että päästäkää nyt jumalauta irti, että kiristää. Mulla oli monta viikkoa turvoksissa jalkaterä, kun perkele nippusiteet sinne laittoivat. En kylläkään kertonut vastaanottavalle lääkärille, siis kun tarkkailuajalle menin sinne, että mä olen nyt käyttänyt kärpässientä, että kun noin muuten on asiat hyvin.
Joo. Sen ensimmäisen hoitokerran mä olin siis vapaaehtoisessa hoidossa 2 kuukautta. Kerran lähdin lomalle, päivälomalle, ja eksyin jostain syystä Forssaan ja olin rahaton enkä päässytkään ajoissa takaisin sinne, niin nämä teki hoitovirheen siellä P3A:lla, eli uloskirjoittivat minut. Vaikka ohjeiden mukaan vapaaehtoista potilasta pitää tehdä katoamisilmoitus olinpaikan selvittämiseksi ja sitten vasta uloskirjoittaa, kun selviää, että on jossakin. Niin, että meidän on päästä takaisin sinne enää. No niin, että jos nyt joku jotain ihmeen kautta tämä video päätyy sinne P3A:lle, ja kyllä minä sen järjestän, että saavat sitten minua kuudella. Että ei ne taida jaksaa enää mua missään olomuodossa. Terveisiä vaan sinne Hämeenlinnaan. Jatkakaa sitä vaativaa työtänne. Voimia ja jaksamista. Eläkeikää nostetaan. Tässä taisi olla aika pitkä. Vähän liian pitkä paska.